Eli käytännössä tilanne on tää. Meidän pitää myydä kirkko täyteen. Ei, kyllä Jumalan palvelus on aivan ilmainen. Uskon mua, siitä on pelkkää haittaa. Nykyään, jos tilaisuus on ilmainen, niin ihmiset luulee, että se on huono. Niin? Mutta läkkäsepä lipuhinnaksi 1 000, niin kohta koko jäähalli täynnä ihmisiä. Kuuntelemassa jonkun lihavan italialaistenorin toivejoulukonserttia. Nyt en ymmärrä. Meidän pitää kaupallistaa Jeesus. Anteeksi. Kato. Me tehdään Jeesuksesta seksikäs. Vielä on lippuja jäljellä. Tänään on saarnan aiheena syntilankemus, teoria ja käytäntö ja paljon meheviä yksityiskohtia tänne päin. Me myytäis yrityksille omia nimikoituja klubikirkon penkkejä. Ja väliajalla ihmiset sais ostaa sakastissa viiniä, olutta ja siideriä. Olutta ja siideriä. Joo, kato, ei kukaan tuu enää kylmään kirkkoon kuuntelemaan jotain typerää saarnaa. Sen pitää olla kokonaisvaltainen viihde-elämys. Mitäs pidät? Haa! Mä oon funtsinut, että jos mä laitan 1 miltsin ja sä hoidat loput siitä, niin me saadaan kaavamuutos tuonne joulukuun loppuun mennessä. Me päästään eroon niistä vanhoista puutaloista siitä puistoalueesta. Me saadaan parkkitilaa tuommoiselle 6 000, 8 000 autolle. Siellä keskellä me bykätään tää uusi kirkko. Tää uusi kirkkokin Joo, pitäisi sen olla. nimeksi tulee Halleluja-halli, tai sit toinen vaihtoehto on toi Reiska autotarvike ja pesu. Mulla on vielä vähän noin sponsorineuvottelut kesken. Teillä on aika suuret tavoitteet. Joo, mutta kyllä mä vaadin kans tulosta, että mä ymmärrän, ettei kaikki niitä pappeja voi ehdottaa, kun nehän siellä saarnastuolissa on, mutta jos tulosta ei rupea tulee, niin kyllä mä sit pistän kirkkoheidän menee. Että saarnastuolissa minulla ainakin olisi työrauhaa. No kyllä mä oon funtsinut, että kyllä jotain muutoksia sinnekin pitää tulla. Seuraavaksi veisaamme virren sua kohti Herrane. Ja tämänkin virren teille tarjoaa Pulu, pesuaine, joka suorastaan poksauttaa lian pois. Eikä tällainen olisi tää mun pohjaratkaisu, eikä siinäkään vielä kaikki. Eikö minusta tässä oli aika paljon?